Hei! Miten sulla menee? Oliko sulla rankka päivä töissä? Musta kasi. No olenhan minä. Mulla on oma bändikin. No ei kai nyt sentään. Resis Posse. Niinkö meinaat? No joo, kyllä. Tanjahan No joo. No anna mennä ne vaan. Anna nyt mennä oikein koko rahaa. Koulu, Tää koulu aikasi saa mitä haluaa, kun koulussa ihan kiva ollaan. Ja täällä saa kaiken miettimistä, mikä täällä aikasi on aivan miettimistä. Tää elämä saa kaiken iloisuuden, joka koulupäivänä on aivan mukavaa. Ja tää elämä saa kaiken koulussa miettimään, mikä aika saa täällä miettimään. Kaveruus on tärkeää, ei sitä unohda kukaan voi. Kun ystävyys taas tulee eteenpäin. Kavereitamme aina tarvitsemme. Ei. Helveti! Tää on... Ei kiitos.